Maan töissä, ei duuneis. Kyseessä siis JVGn levyyhtiön PMR Recordsin tuoreen sainaus, joka tuolla töissä biisillä, jolla viittailee DC David, niin nousi tommoseksi netti-ilmiöksi kesän aikana ja sai tosiaan vain yhden biisin perusteella levytyssopparin. Toinen biisi Safe on nyt sitten julkaistu PMR:n kautta ja lisää janoa meikäläinen viime perjantaina suuntasin Helsingin kuudennelle linjalle, koska siellä oli Kledosin live myöskin luvassa siinä iltana ja kyllä nyt ehkä niinku ihan hienoin pettymys oli se, että siellä kuultiin tosiaan vaan noin kaksi julkaistua biisiä, kun mä en ajatellut, että siellä on varmaan jotain uutta musaakin tarjolla, mutta kyllä sitten Kledoksen kanssa Instagramin direktissä viestittelin ton keikan jälkeen ja Kledos lupaili kovasti, että EP is coming, ihan kohta, täytyy siis malttaa.